Tervetuloa! Tänään me pelataankin sellaista peliä. Aloitan tämän pelihistoriani tällaisella pelillä kuin Audio Wizard. Game mode. Painetaan täältä Story mode. Button. Play Press enter to Game. select. Ja täältä Story Mode. Story mode. Level 5. Warning. Level 4. Level 3. Level 2. Joo, Level ja mä 1. oon Let the adventure begin. koittanut vähän sen tätä. 3 stars. Tosta Button. noin aloitetaan. Press enter to Mä en ala skip intro. Good, whatever Button. part of the day Ja mä en there ala is, tulkkaa Press enter tätä. to you select. finally arrived. I was wondering when you would show up. So you're the new recruit the principal got me. Well, let me introduce myself first. My name is Sondaman. You Sondamaan. might already know me from the academy. Well, that's because I teach there. Sometimes. I think we have never met before, though. Or if we have, I wouldn't remember it. You know what our mission is, right? The principal sent us to get rid of the new distortion portal that has appeared. You probably remember it yourself, but there was a large-scale, otherworldly invasion a few months ago. The principal is fearing the worst, that a new invasion could happen at any time from these new portals. Unfortunately for those distortions, they got us on the case. Well then, what are you waiting for? Show me what you got. Tosiaan tämän peli-idea on, että taistellaan eri elementtejä vastaan eri elementillä. Eli tää toimii vähän niin, että okei, mä kuulen, että tuot tulee maavihollisia. Mä painan ylänuolta ja vasenta nuolta, koska mä kuulen, että ne tulee vasemmalta. Ja ylänuoli on tulinuoli, se toimii niinku maata vastaan. Sitten noi samat tulee ilmeisesti samasta suuntaan. Niin täältä vaan lyön niitä. Ja näköjään ne samat tyypit tulee vielä. Tai ei ne samoja varmaan ole, mutta maatyyppejä vasemmalta. Mä luokittelen ne samoiksi. Come on. Sitten tulee tulityyppejä eli vettä. Ja näköjään ne tulee koko jutusta, niin mun pitää painaa ylänuolta. Ja tulityypit tulee nyt oikealta, eli vettä oikealle. Ja varmaan kuulette, että toi on vesi, niin mitäköhän... Oho, ei! Mä painoin väärää! Mä painoin väärää! Herra Jumala! Se oli läheltä piti tilanne. Painoinko mä jo? Lives. 3. Joo, nyt toi kertoo mun elämämäärä. Mulla on 3 elämää. Ei nyt mä käytiin sähköä niitä vastaan! Ei. Toast! Vähän läheltä piti tilanteita, mutta ei mitään hätää, olen mestari taktikoimaan. Mut tosiaan Lives. 3. 3 elämää. Sitten sähköä vastaan pitää käyttää maata. Mä en tiedä, mä en oo done. The principal was sorry. not wrong when he made you to come with me. En ole elementtitietoinen, joten en tiedä miten sähkö pärjää maata vastaan. Let the adventure begin. Completed. You got 3 stars. Back to next level. Ja We are the tosiaan- audio wizards. Tosiaan Button. tässä on nyt tämmönen voice Press over. enter to select. Tää on tämmönen voice overin kaltainen. Tässä pelissä on itsessään kytketty tämmönen lukija, että jos mä niin kun täällä jo liikun, niin se Back kertoo to missä next mä level. oon. We are the audio wizards. Mutta mennään tästä painamaan Button. ei muuta kuin next level ja Press enter to lähdetään select. taistelemaan seuraavia elementtejä vastaan. Skip intro. Audio Button. show is wonderful stuff. Press enter to select. Light fires, wash clothes, write sick rap beats, you name it, it's possible. Every spell you use is composed from audio. Even the distortions you face are full of it.
Certain type of audio cancels out the other. This is why the distortions are so weak against each of their respective weaknesses. My personal favorites are water and earth type of audio. Vettä ja You can maata. craft some great tea with them. Ho ho! Why are you only capable of using 4 of them? Well, let me tell. It's because... Excuse me. I'll answer this quickly. Hello? Toi on sun soittoäänes. Sonderman the Master Wizard? Kuulostaa oudolta. Oh, okay. I understand. That was my manager. I can't tell you more because it's in my contract. You know what it's like with those guys. Such jokers. Anyhow, get yourself and your audio ready. I think we got some company. Let's see. Kun painan kontrollia, mä näen mun elämänmittarin, mutta jota en enää ala katsomaan, koska minun täytyy vähän taistella sähkövihollisia vastaan. Mä en tiedä, tuleeko tää vähän niinku puskista, mutta... Joo. Mä tälleen nuolilla taistelen tämmösiä elementtejä vastaan: vettä, tulta, maata ja sähköä. Nyt tuottaisin tulee vettä, eli mun pitää käyttää sähköä niitä vastaan. Vettä! Tuleeko ne taas oikealta? Ja mulla on 3 elämää tuolta kontrollista painamalla. Lives. 3. Nää vetityypit tulee nyt moneen kertaan. Taksi! Oh, Tuossa tuli 2 tyyppiä. Herra jestas. Mistä ne tulityypit tulee? Tulityypit tulee edestä. Näköjään. easy peasy. Good Sanoiko job. se just easy You're almost peasy? like a proper audio wizard. Kuitenkin. Saatiin 3 tähteä We are the tosta. audio wizards completed. Back to Ja. menu. Next level. Next Wizard's level. my name. T's my game. Button. Wizard on my name, T is my Press game. enter to On tän select. leffan, minkä leffan, jutun nimi ilmeisesti, joten katsotaan. Skip intro. Button. Oh, sorry. Press enter to select. Sometimes it's just Se hard to teetä. notice how loud I may be while Ovatko nämä gulping down jotkut my tea. teekutsut? Hey, you know, people around me always say I'm a tea addict. Bah, I say, Tea-addict. Sä oot I just addiktoitunut juomaan very teetä. much like my tea. That's all. It brings sunshine to my gloomy mornings, keeps me awake at lonely nights, and turns the cruel reality into a most wonderful daydream. Jos sun narisevaa just ääntä thinking about kuuntelee makes hetken, me niin se want alkaa another jossain cup. vaiheessa ärsyttämään, I'll mutta make a ei new vielä. one just to celebrate. Mä voin vaan kuvitella. Hetkinen, mitä tapahtuu? It's gone. My tea is gone! This is an utmost emergency. Hold on the distortions while I go fill my bags. This is a serious matter. Let's go! Sitten lähdetään.
niin. Siitä vähän vettä. Nyt siis sähköä. Oh, Joo, oletko joulupukki? Sitten tuosta vähän. Noin. Sähköä. Sitten vähän maahan pitää laittaa vähän tulta. Tultako tuo on? Joo, tulta se on. Hetkinen. Vettä ja ylös. Ylös pitää laittaa. easy peasy. Toi on hyvä. Easy peasy. No sitähän tää on. Sama elementti tulee vasemmalta. No! Älkää tulko sieltä! Älä tule! Lives 3. Noin. I found some. My day is saved. And seems like you did a good job here as well. Keep it up. Wizard's my name. T's my game completed. You got back to menu. Next level. Next. Short and sweet. Pistetään täältä next Button. and level short and sweet. Press enter to Short select. and sweet. Tai siis Back to next tekoäly level. sanoi Short and sweet. short and sweet. Skip I'm not intro. sure yet if I have said this Button. enough, but you are an excellent enter to audio select. wizard. Distortions keep going down like tea goes down my throat. Principal was not wrong when he took you to this task. What about me then? You want to know? Well, very well then. Let me tell you. So one time when I was having a very dull and boring morning, I got an envelope from the principal. I was drinking tea, so I didn't read it properly, of course. Tea comes first. I knew it was from the principal, though, and he only sends me envelopes when there is something urgent. So I went towards his office. He and I both live in the academy, so it was just a morning stroll for me. I went down to the main hallway next to the large glass window there when suddenly that darn Mrs. Millie Henry stopped me. She always thinks she's better than me. I say. I'm at least a millennia older than her. She's just having her rebel youngster face. Anyway, she always insists I'm doing my job horribly wrong and all other nonsense, and this time was no different. She was making fun of me. I'm always laying off, drinking my teas, and doing absolutely nothing for the academy or the students, which I respond that I am just having the time of my life. The adventures are in the past. Well, I admit that I miss those days still quite a bit, which gave me an idea. I'll go to an adventure. That thing of made me my appointment with the principal entirely. I just ran off to pack my things up. Last I went all around Swanville, looking for purpose for my adventure, but suddenly I noticed someone was following me. It was just a pesky fan of mine, which I actually ignored, but she had been following me all this time from the capital. I tried to brush her off, but she wanted to see whether Lapuun on nopea, herra jestas. Anyway, you know what happens when the best seemed to be the only one stalking me. That's right, suddenly the distortion needed from behind my back. I seemed worse than that girl. Oh dear, my throat is still in sore from that. I knew I did not scream. The darn monster was going to attack and introduce some nasty damage to my not so invited companion. Älä puhu noin nopea, hei! Tää kohina vaan voimistuu. And so I Olipa came monologi. here. Nothing fancy. Oh, the distortions are coming. Time to attack. Time to attack for... Tää on niinku... Nyt tuo tulee vettä, eli... Se on sähköä. Ja kasvatamme maamuurin. Siitä sähköä oikealle, josta meinasi tulla ilkeitä vesitylppejä, jotka näköjään joutuu auttamaan mua nyt tällä hetkellä, koska sieltä tuli tulityyppejä. Hui! Ja sitten... Toast!
Haus! Haus! Mitä sinä sanotkaan? Sinde, maailman nopein. Eikö se ollutkin? Eikö se ollut maailman nopein? Niin mä oon pelannut tätä peliä vähän muutaman levelin aikaisemmin ja... Tää pelimekaniikka on hauska, että pitää aina elementtejä pistää. Eli... Okei, 2 kertaa vasenta nuolta kävipä tsäkä, tuuri. Sitten pitää vissiin pistää sähköä ylös. Maatyypit tulevat. And another successful mission complete. Once again, let me rephrase this. Mitä sinä mulle doing a urputat? Vai tremendous urputat job. vähän? En minä tiedä. Eiku, joo, kyllä se... Se ei vaan kuulostanut kovin juhlalliselta tuo sinun asenteesi kyllä nyt, mutta... Short and sweet completed. Back to next level. Täältä. Warning. Danger levels at max. Button. Danger levels. Press enter to select. Danger levels. Tää ei kuulosta turvalliselta. Tää on joku... Tässä on wardingi. Mä valitsen sen. Okay, I know things have been a smooth sailing thus far, but listen. This next enemy is not your typical Vihollinen! distortion. This enemy is a weapon of mass destruction, a destroyer of worlds, and it eats all your tea. Oh You have no, to be fully tai prepared jotain now, se do tekee you sun understand? teelle. En minä tiedä, sä oot This is no tee-addikti. joking Minä matter. autan sinua sun teen kanssa. 100%, perfectly ready to throw everything you got. Jotain 100%. No excuses. Now or never. Let's go. I have faith in you. Prepare your trousers. Tässä oli wardingi ehkä, niinku, koska tää on boss-kenttä, niin... Lähtää! Herra Jumala, älä naura minulle senkin. Apua, mitä tässä... Oh, it was just a small, cute one, but I was so sure. Herra... Ah, it's here. Run for your lives. Run! Hei, kuules, minulla ei urputeta. Ei urputeta, hä? Voit sä urputtaa, haluat sä? Easy peasy. Easy peasy. Toi, sinne meni. Hyvästi, sinua ei tällä. Herra Jumala, apua, apua. Sieltä tuli joku. Häh? Oikein. Huuto on ihan hirveä. Hyi. Let's go. Älä naura minulle. Montako kertaa sitä pitää sanoa? Hei! Sähköä! Noin! Vaikka ne pari meni väärin, niin... No niin. Vettä oikealle. Sähköä oikealle. Sähköä oikealle. Älkää tulko vittu! Kuka? Lives, 2. Toast. Älkää tulko lähemmäksi, joo, jos sovittais sellainen asia. Että te tulis enää tänne mun ja mun kaverin Sandemondon luo, vai mikä sen nimi oli? Jos et tuu Sandemondolle enää urputtele, se on Master Wizard. Ei!
Mulla meni väärin! Paljonko mulla on elämiä? Lives. 2. I didn't see that. Ei! Tää ei voi mennä näin huonosti. Se on vissiin oikein. Oh, Joo, sulla voi olla kivaa, mutta kun sä voit olla siinä vieressä. Oh my. You actually did it. I Actually, was so sure we were going to be gardeners. Of course, I could have easily dealt with it by myself. But I wanted to give you a chance to try. yeah! Warning, danger levels at max completed. You got 1 star. Back to menu. Musta tuntuu, että Button. tähän ekaan, Next level. ekaan Change of bossiin, scenery. Back to menu. Button. ekaan tämmöiseen bossiin on hyvä Press enter lopettaa, to select. koska no saatiin hyvin saavutettua, eli muistakaa tilata ja tykätä ja kommentoida, mitä mieltä te olitte Audio Wizardista ja painaa kelloa, että saatte tietää mun tulevista videoista. Moikka!